sitä aikaa. Vai poltetaanko kumia vähän ensin? Paina! Katsotaan miten läskiremmi jaksaa jauhaa. Siellä on komeasti laitettu pölykapselikkiin polttovanteille. Eikä tarvii ykkösellä polttaa, jaksaa Mararekille kakkosella. Ja savuakin tulee. Kapselit lentää, tänne pyörii kapseli meille juontoautolle. Ei aivan kailua ja auton ja toinen osoitus sieltä aivan nättiä toimintaa. Näistä saadaan jonkinnäköistä souta aikaan, irrotetaan osat vaikka ensin. Kapselit katuun vai mitä? Joo, siinä saa Anttila Alumiinit vähän kyytiä. Joo, niin, keliä katsottu tavarilla poltellaan, niin. Hyvin jauhaa. Täytyy kyllä heittää pisteet tästä konepellistä. Juuso Autio. Äitisi odottaa sinua infotiskille. Kattokohan muuten vehkeen konepeltiä, muuten tossa niin on munaa jonkun tovin verran. Siellä remmi paistaa aika hyvin tosta noin. Ulkoinen mukaan kaveran plasmahalle sinne sovittelista konepeltiin kiinni ahtimen. Saadaan respektiä perulle ainakin. No ei se tarvi kiinni missään olla. Mitä siellä on siellä katolla? No joku orava siellä katolla. On ne kuollut orava siellä katolla. Joku näätä siellä on kyllä. Näätä poltti kumia. Nyt kättä hiljaa. Kyllä tää on maanantaina lehettä. Mä näätä polttaa kumia täällä ihan selvästi. Miksu ei oo paikalla, mut Moisio Kimmo tietää mitä näätä tarkoittaa. Allekirjoittanutkaan ei tiedä, mutta voin vain kuvitella. Jaa, se on kuulemma vanha pösökuski. Joo, sitten tulee tiedote tähän väliin. Juuso on löytynyt! Loistava homma, Juuso on löytänyt pelipaikoille. Voimme siis jatkaa näitä bileitä, tulipa hyvä Inka pelastettu, kiitos Juuson äidille ja Juusolle. Ei Jarnolta, ei kun Anttila. Joo, se on hyvä homma. Mä alkaa niinku pikkuhiljaa muistuttaa tää touhu sama kuin Supin chatti, että paljon viive. Kuka on valvoja? Oliks mä eka? Maikkarissa chatin juontaja Miikahan meillä on paikan päällä. Mitä helvetti? Niin oli lavat kodistuttiin. Tähän siellä on lavan takana touhu. Sille kaverille, kun mä yritin mun muijaa houkutella pajamajan taakse helvettänä, niin nähdään illalla. Oliko se lyhyt räppäys? Joo, se oli helvetin kova sustaus, se kävi tässä lavallakin välillä meillä. Siellä oli hirveesti asiaa. Tuntuu olevan umpikumirenkaat kaverilla, mutta ei se haittaa. Savosena saadaan silti aikaan.